Moikka, se olisi täällä Tuomas Karjalainen ajavas tai tekemässä Rash-videoa. Tehdään yksi Rash-video tästä näin teille. Tänään voitais ajaa Paring Ruins 7 läppiä. Tällainen rata ajettais tänään. En tiedä, teenkö enää toista rataa tästä, en varmaan taida tänään tehdä. Et tällä mennään. Paring Ruins radalla tällä kertaa. Ja siitä syttyy valot ja siitä lähdetään ajamaan. Ja hyvä lähtö taas jälleen kerran ja taas johdetaan kilpailuun. Hyvä lähtö tälle kisalle, joo. Nyt kun tän sanon, niin sieltä taas joku ampuu mua. Ei näy raketteja, jes. Tää menee ihan hyvin nyt. Good show, eli hyvä show. Kautta esitys. Ja näinhän tää on. Sieltä lähdetään oikkaan noin ja siitä vähän laditusta. Ei oo tää mun vahvimpia ratoja, mut tääkin on ihan hyvä rata. Nyt tulee ainakin vähän tasaisempi kilpailu sinne YouTubeen. Ai, sieltä ampuu mua. Heti tiputtiin kakkoseksi. Ja sieltä oikkaan kuitenkin. Noustiin kakkoseksi. Ui, sieltä tulee robotti melkein 5K tää auto. No niin, ammutas takas toi ukkeli. Noin, sieltä mennään. Noin, sieltä lisää noita inhottavia pommeja. 3. läppi menee. No sieltä tultiin ohi. Ja taas joku yrittää ampua ja osuu. Ei oikein kulje niinku aamulla kulki tää Rashi nyt. Mut sieltä otetaan johtopaikka taas itellemme. Ui, siinä on inhottava vielä. Päästään oikkaa onneksi. Tasainen kilpailu ainakin tulee. Tasainen kilpailu. On tää ollut tähän mennessä. Mut nyt alkaa eroja syntyä. Noin, nyt näyttää hyvältä. Eikä se voitto tästäkin saada.
Noin, hyvä kilpailu. Kohta lähtee viimeinen läppi. Siitähän se lähtee. Paina läpi. Viimeinen kierros lähti siitä käyntiin. Ui oi. Noin, sieltä vielä viimeisen kerran. Jätetään tohon huvipbox vielä. Räjäytyslaatikko. Ja se video alkaisi olla tässä. Muistakaa tilata, muistakaa tykätä. Tää oli Tuomas Karjalainen ja moikka!